Mä oon Jonna, 31-vuotias Kangasalla asusteleva pokkilainen. Mä harrastan niin tohimoisesti kuntosalia ja maastopyöräily on tullut nyt tänä kesänä sitten uutena harrastuksena, mutta suurin intohimo löytyy sitten tuolta matkustelusta, uusien kokemusten hakemisesta, oli se sitten ihan missä päin tahansa maailmaa. Mä oon tosi sosiaalinen ihminen, mutta palautuakseni mä tarvitsen säännöllisesti omaa aikaa, hyvää musiikkia ja pehmeä sohva. Pokille mä oon tullut kesätöihin ylöjärveläisenä teinenä. Matka on jatkunut siitä myös Keskimaalle, jossa olin opiskelujen vuoksi. Ja veri veti takaisin Pirkanmaalle ja palasin sitten Kalevan S-Markettiin töihin. Ja siitä sitten naapuri Prismaa haettiin tuoteryhmä vastaavaa ja uskaltauduin hakea sinne maito-osastolle. Ja onnekseni pääsin. Ensimmäisenä päivänä maito-osaston tuoteryhmä vastaavana mä ymmärsin, että mä haluan olla esimies. Ja muutama vuosi myöhemmin tuli S-päällikkövalmennushaku ja pääsin sitten siihen mukaan. Ja tällä hetkellä mä oon Sale Valkeakoskella tulosvastuullisena esimiehenä. S-päällikkövalmennus on intensiivinen oppimatka läpi tosi monien erilaisten toimenkuvien. S-päällikkövalmennus vaatii uskallusta ja rohkeutta ja ennen kaikkea halua olla ihmisten esimies, johtaa ihmisiä eikä pelkästään asioita. Mä en voi tarpeeksi korostaa oman asenteen merkitystä. Tää matka on haluttava tehdä itse ja itse asiassa se on just se kaikista palkitsevin osuus tällä matkalla. Valmennuksella tulee eteen sellaisia asioita, mitä kaikki esimiehet eivät välttämättä edes kohtaa oikeassa omassa arjessaan. Ja niistä pitää ottaa kaikki irti. Valmennus on antanut mulle lisää rohkeutta ja rakentaa mun sitä omaa esimiesidentiteettiäni. Ja myös tässä vaiheessa jo mun esimiesura on pystynyt rakentamaan todella hyvän tukiverkoston itselleni tulevaisuuteen. Mun suurin oppi tällä matkalla on ollut se, että uskalla heittäytyä, uskalla kokeilla, uskalla olla sitä, mitä sä oot, koska kukaan ei tee sitä tietä sulle valmiiksi. Sä itse rakennat sen tien omalla asenteella ja omalla halukkuudellasi. Mä ihan alussa valmennusta kirjoitin Dymolla mun työläppäriini, että who dares wins, ja se on kantanut mua tämän koko valmennuksen ajan. Et oo rohkeasti sitä, mitä oot, tuo persoonaa peliin ja uskalla. Silloin sä voit voittaa.